Mun nimi on Simo Laine ja olen valmistunut tosiaan tarjoilijaksi 2013. No, mulla on ollut tosi sillä tavalla selkeä ja helppo uratarina, uran aloitustarina, että mä oon tiennyt pienestä pitäen, että haluan tarjoilijaksi. Ja sitten aloitin ravintolakoulussa, en hakenutkaan minnekään muualle kuin aina opiskelemaan tarjoilijaksi. Heti opiskelujen ohessa aloitin sitten tekemään töitä aamiaishoitajana. Se oli tosi monipuolinen työ, opetti paljon ihmisten kohtaamista. Siinä pääsi myös vähän tutustua sit ruoan valmistamiseen ja semmoisessa isossa organisaatiossa toimimiseen. Tein sitä sen koko opiskeluajan ja sitten hetken aikaa jatkoin vielä valmistumisen jälkeen, kunnes sitten siirryin saman organisaation sisällä tekemään sit a la carte -tarjoilijaa. Sitä tein sitten useamman vuoden, kunnes jatkoin tai sain vuoropäällikön paikan tämmöisestä yksityisestä, hiukan erityyppisestä ravintolasta. Ja nyt olen sitten muutaman vuoden tehnyt ravintolapäällikön töitä tämmöisessä viiniravintolassa. No joo, tämä on niinku henkisesti ja fyysisesti aika raskas työ. Eli molemmilta puolilta täytyy olla jonkinlaisia edellytyksiä, tietysti niin kuin me tehdään fyysistä työtä sillä tavalla, että tässä on paljon kantamista ja kurottelua ja nostelua ja jaloilla ollaan koko työpäivä. Mutta ehkä enemmän sitten semmoisia henkisiä edellytyksiä, eli asenne on tosi tärkeä. Täällä ollaan ihmisten kanssa, erilaisten ihmisten kanssa pitää osata lukea ihmisiä. Sitten se semmoinen niin kuin kiinnostus. Ala muuttuu koko ajan, hirveästi tulee uusia trendejä, ihmiset matkustaa paljon, ihmiset odottaa paljon, ihmiset haluaa elämyksiä, asiakkaat on tosi laatutietoisia. Eli niin kuin tämmöiset ominaisuudet on ehkä semmoisia, mitkä nostaisin tärkeimmäksi. No, oman tulevaisuuden osalta tietysti haluan kehittää itseäni ja jatkaa niin kuin tämän kaiken oppimista. Me opitaan täällä joka päivä jotain uutta. Asiakkaat opettaa meille ja tuotteet kehittyy, toimintatavat kehittyy. Koko ajan tulee uusia valmistusmenetelmiä. Sitten ehkä esimerkiksi, niin kuin, mä olen itse tosi kiinnostunut viineistä, niin haluaisin jotain tämmöistä omaa viinimaahantuontia tai jotain tämmöistä alkoi jossain kohtaa ehkä tekemään.